Moi! Tervetuloa katsomaan mun polttarivideota. Mä tiedän, että mulla on tänään alkamassa polttarit, mutta mä en tiedä yhtään, että mitä on tapahtumassa, joten kaikki, mitä tulee nyt mulle yllätyksenä, tulee myös teille, ja te pääsette elämään tämän päivän mun kanssa tämän videon muodossa mukana. Tytöt kertoo mulle, että mun pitää olla valmiina kotona 9:30, eli noin 10 minuutin päästä. Mulla on vielä mun pyjama päällä ja mä ajattelin, että mä esittelen ekaks mun päivän eri outfitit, mitä mä oon ottamassa mukaan. Ja sitten te pääsette mun kanssa seuraamaan päivää. Tässä näkyy nyt mun päivän ensimmäinen asu, eli minkä mä laitan nyt aamulla päälle. Tuolla on 25 astetta luvattu, joten mä halusin tällaisen tosi kevyen valkoisen morsiusteemaisen mekon. Täällä on tämmöset ihanat pitsitkin alla. Sitten mulla on tämmöset cowboy bootsit ja sitten mulla on tällainen ihan supersöpö bride hattu. Ja sitten illaks mä vaihdan tällaisen ihanan custom made kristallimekon. Mä tilasin tän itse asiassa Albaaniasta joskus pari kuukautta sitten. Tää on mulle niin kuin mittatilauksessa tehty sellaiseksi kuin mä halusin. Ja tää on niin ihana. Siis kattokaa. Kunnon bling bling. Sitten mulla on tämmöset söpöt rusettikengät ja tämmönen teemaan sopiva laukku. Ja sitten kolmantena asuna, mikä mulla onkin jo päällä, niin mä otan yöksi mukaan tän mun outfitin. Tää on samanlainen, minkä mä ostin mun morsiusneidoille, jos muistatte, kun mä annoin ne boksit, mutta vaan bride-versiona. Ja sitten nämä samat tossut myöskin. Hyvää huomenta! Oh my god! Katsomme teidät jättämään polttaripäivääsi. Tervetuloa! Oh my god, toi on syppää! Mitä hittoa, teillä on ihanat vaatteet! Oh my god, Reginallekin on pinkkimekko! Ihanaa! Sieltä voitte ottaa aamushampanjan itsellenne. Ihanaa, mä en kestä! Mistä te olette löytäneet näin söpöä? Siis kattokaa, tää on tällainen niinku viuhka, jos tulee kuuma. Sitten ihan supersöpö panta ja tällaiset lasit. Jee! Siis mä en kestä, mistä te olette löytänyt noin säpön lasinkin? Ihana! Alkaa! Jee! Hetkinen, missä teidän juomat on? Okei, me ollaan nyt autossa ja me ollaan ilmeisesti menossa keskustan suuntaan. Ollaan kohta Kalasatamassa ja paljastatteko te mulle nyt, että mihin me ollaan menossa? Ei vielä. Siis mitä hittoa, mihin me ollaan menossa? Nyt täytyy sanoa kyllä, että ei ole niinku minkäänlaista aavistustakaan. Jee! Meillä on Team Pink täällä, eli kaikilla tytöillä... moi! Kaikilla tytöillä on niin vaaleanpunaiset asut ja Nellillä on nämä mun nostamat tohvelit jo jalassa. Sepältä tytöt näyttää. Vielä yksi puuttuu. Vera laittoi just äänitteen, että se oli niin taksissa tulossa, jutteli kuskinkaan. Siis ei voi olla näin sepää! Okei, mä veikkaan, että me ollaan menossa varmaan tonne veneelle. Me ollaan nyt ehkä 15 minuuttia kävelty ees taas tässä rannassa. Jotain me odotetaan. Mä veikkaan, että se on se... What? Mitä täällä tapahtuu? It's time! Aperol Spritz time! Siis mä en tiedä mitään, mitä lähtisi no, päivä paremmin käyntiin. Aperol Spritzillä. Veneellä Aperol Spritzillä aamulla. Sitä kyllä. Sillä lähtee päivä käyntiin. Toi mies sanoo, että tää kestää jotain matka 3 varttia. No en mä tiedä sen nimeä. Oscar. Oscar sanoi, että matka kestää 3 varttia. Minkään me mennään? Suunnataan ilmeisesti itään päin. Tää on niin söpö tää meidän vene. Meillä on täällä aamuaperolit. Ja aivan täydellinen sää. Kristel oli jättänyt sen auton tonne satamaan. Täällä on juoruja. Ja siitä tuli hälytys sen puhelimen, koska sillä on Tesla. Niin se on uutta teknologiaa, niin se sai heti hälytyksen sen puhelimen. Ja nyt sinne on soitettu poliisit. Ja siellä on nyt partio käynnissä, niin draamaa ei puutu näistäkään polttereista. Ei puutu, mutta kytät on paikalla ja juomat on täynnä. Paljon kelloa ja kytät on jo soitettu. Kelloja se on 11 vielä. Okei, nyt ollaan saavuttu tänne saaristoalueelle. Ja edelleen täällä ihmetellään, että mihin sitä ollaan menossa. Mä voin paljastaa sulle ihan jutun. Mä oon tehnyt sulle itse aamupalat. Eikä! Mutta nää ei oo hienot, sitä dissaa. Onhan! Koska sä rakastat juustoja, niin mä oon tehnyt meille plattereita. Ihania! Nyt mennään brunssille. Kiitos! Aivan ihanat! Mä oon herännyt kello 7 aamulla väsertämään näitä. Ihanat, mä en kestä!
siis kattokaa! Ihan täydellinen! Oh my god! Mitä? En mä kestä! Oh my god, tytöt, oikein! Katsokaa mitä Nelli oli tehnyt meille tällaiset ihanat jalkkarit. Mä en kestä noi kukat ja kaikki. Ihana rakas, kiitos! Ihan täykyt! Nyt lähtee testiin tää Nellin tekemä jälkkäri. Onks meillä lusikoita vai syödäks tuota juomalla? Vakas oliks sä juomassa sitä vaan heltaapojen mukaan? Ei oo lusikkaa. Ei oo, se meni aina sitä vaan kokkailitomia. Ja vielä kysy, syödäks tää juomalla? Se pitää syödä haarukalle, joo. Okei, nyt maistetaan. Se on varmaan niin hyvää. Oh my god! Nyt ollaan mennä takas tonne paatille, millä tultiin tänne. Ja mennään varmaan takaisin sinne, mistä tultiinkin. Ehkä, ei voi tietää vielä. Mut sen jälkeen ei oo taaskaan niinku mitään hajua. Mut nyt on maha täynnä, on ollut aivan ihana aamu. Mä voin sanoa, että mulla on sellainen tieto ainakin itsellä, että se on luvassa vähän hemmottelua. Mut enkä millaista hemmottelua. Ihanaa! Seuraava vaihe. Ei vaihe siis, eikä vaihde. Anteeksi, nyt on mennyt vähän aperalia vähän enemmän kuin piti mennä alun perin, mutta seuraavaksi sä pääset valitsemaasi hoitoon ja meikkiin. What? Joo. Minne? Me lähdetään Shaijan luokse ja se tekee sulle valitseman hoidon ja siitä se meikkaa sun iltakuntoon. Yeah! Siis mulla on ollut niin täydellinen polttaripäivä jo tähän mennessä. Kiitos rakkaat. Anything for you. Love you. The best for the best. Nyt kävi niin, että mun meikkaaja / kosmetologi onkin täällä pyykkäämässä. Kato näin, sitä tapahtuu, kun Alisan kanssa liikenteessä. Ei. Tänne piti tulla hienoa meikkiä, kasvohoitoa ja Alisa pisti Shaijan töihin. En pistänyt, kun sä halusit itse! Pistit ulos! Kato, huonosti pesti. Pitääkö pestä uudestaan? No niin, ollaan jälleen kerran siirtymässä seuraavaan paikkaan. Nyt on meikit freshattu, tytöt on vaihtanut vähän outfittia, on vähän laitettu hiuksia, meikkiä, kaikkea muuta ihanaa. Otettiin Shaija kyytiin. Ja mihinkäs sitten on suunta? No en mä kerro. Näet sitten. Eteenpäin. En mä voi niin, eteenpäin. Eteenpäin. Eikö se mummo niin sanonut lumessa? Tervetuloa arvon leidi, teille on varattu sviitti. Mitä? Tässä on teidän hotellinne. Katso. Oikeesti? Tämä ei ole kaupallinen yhteistyö, maksettu omasta pussista. Kyllä. Siis mitä? Laitahan autoparkkiin ja tulen nauttimaan päivästä. Sun seuraava tehtävä on kysyä ohikulkijoilta, että he arvaa, kuka näistä on sun aviomies? Siis tule aviomies! Arvaa, kenen päätös tää oli! Siis täällä... Kato, kuka siellä on! Siis täällä on Dokke. Kuka toi on? Onks toi Khaled? Ei, kun se on Bad Bunny! Bad Bunny! Sitten täällä on... Tää on tukka-äijä. Tukka-äijä. Sitten toi on Nero, joo, ja sitten on Justin. Ja sitten on Ahmed. Joo. No kyllä kai mä nyt sen tunnistan. Haluatko arvata, että kuka on näistä mun tuleva aviovies, kenen kanssa mä oon menossa naimisiin? Ja vaikka toi. Okei, kiitos. Eli mitä mä teen? Laitan tähän. Laitat siihen viivan. Kenet sä arvas? Bad Bunny. Bad Bunny. Mä olin tällais kysyä Kristalilta, ottakaa. Kysy. Kiitos. Dokke. Kun ne arvas sen. Noniin. No se meni. Se meni. Elikkä he arvas. Joo, tää hiuslakka. Hiuslakka. Hiuslakka miehen kanssa mennään. Se on vähän liian nuori. Miksi se on niinku pienemmä? Et jotenkin se on niinku hämäystä. Niin, hämäystä. Okei. Ootas vähän. Kun sä sanoit ikää. Niin kuin jos hän on liian nuori. En mä. No siis. Se on oikein. Siis mä en kestä! Mitä? Ne on täällä tässä niinku kuvakaa. Oh my god! Siis mitä?
tän! Oikeesti kiitos rakas mäkestä! Ihanaa! Voidaan sitten laittaa krapula kylpy, tuleepa kattoo! Eikä! Oh my god! Siis mä oon ihan shokissa! Tässä on Derian polttari safkatarjoilut. Nää tuli Sushi Baran vainista. Deria rakastaa sushia, kuten kaikki tietää, niin otettiin, nää on sen lemppareita. Aina ravintoloissa, niin näihin sitten keskityttiin. Niin toivottavasti tykkää näistä. Täällä on oikein kaksi ihanaa kampaajaa mulla. Mä nautin tässä ihanasti kuohuviiniä. Ja kuulemma 15 minuutin päästä kaikki muut tytöt on tulossa tänne, joten nyt tulee oikeasti vähän kiire. Mun pitää vaihtaa vielä mun toinen mekko. Mutta kohta on varmaan hiukset valmiina. Tässä näkyy nyt tää mun valmis luukki. Eli tytöt laittoi mulle hiukset tälleen kiinni, koska mä ajattelin, että tässä on niin paljon kaikkia näitä yksityiskohtia tässä mekossa, että se on oikeasti ehkä vähän liikaa, että sit olisi vielä hiukset tässä auki. Niin nyt nämä rusetit tulee ihanasti esille. Ja tässä näkyykin sitten päällä vielä tämä mekko ja näette kohta paremmin. Tänne tulee tosissaan kohta kaikki muut tytöt, joten mulla on tässä vähän kiire. Mä oon niin innoissani, tää on ollut jo tähän asti oikeasti maailman ihanin päivä. Ja mä en malta odottaa mitä kaikkea tässä on vielä luvassa, koska kello on vasta 4 tai 5. Mut anyways, ihanaa, että olette ollut tähän asti mun mukana. Olette ihan best ja jatketaan iltaa. No niin, sieltä saapuu lisää Strömin väkeä. Totta kai taas ensimmäisenä paikalla. Ihanat vaatteet. Ota one moment later. No niin, ensimmäinen polttarivieras on lähdössä päivystykseen. Hänellä on kissa purru ja jaukkakouristukset ei ole voimassa. Joten nyt nähdään sitten. Joo. 1.80 ja päivystykseen. Siis miten tää voi olla mahdollista oikeesti? Mä en tiedä siis, käykö muille näin, mutta kello on vasta 6 ja ensimmäinen lähtee päivystykseen. Seuraava ohjelman numero on Kuka tuntee morsiamen parhaiten? Täällä on jokaiselle lappu ja kynä. Käydään rivi kerrallaan, niin jokainen kerkee kirjoittamaan vastauksensa. Derja osallistuu tähän myös ja sitten... Ai, että kuinka hyvin mä tunnen itteni? No, että onko meidän vastaukset saanut joku siihen? Aivan! Ja voittajallehan on kato palkintokin. Eli meikäläiselle sitten varmaan, kun minähän tunnen tietenkin itseni kyllä parhaiten. Vai tunnenkohan vaan? Vai tunnetkohan? No en ehkä. Siis mä en tiedä, haluaks mä osallistuttaa, kun mä hänin kuitenkin. No voita. Mä tiedän tää semmosista. Okei. Me ollaan nyt liikkumassa meidän seuraavaan aktiviteettiin. Ja nyt meillä on niinku koko polttarijengi mukana, ei noin 20 henkeä. Ja seuraava aktiviteetti on kuulemma joku, missä me ollaan sisällä. Me istutaan ja se liikkuu. Kyllä. Ja kuuluu musiikkiin. Eli mä arvasin, että me ollaan menossa joko limusiiniin, bussiin tai sporaan. Joo. Tai junaan. Ja se tulee kuulemma tänne. Joo. Et meidän ei tarvitse kävellä. Okei. Vitsi. Mä veikkaan, että se on joku partibussi. Tosi lähellä. Oh my god! Siis mitä? Neljä vielä pussista! Sieltä tulee toinenkin! Mitä? Ajateltiin, että me tehdään tää silleen, että sä pääset olemaan polttariporukan kanssa tasavertaisesti, niin me vaihdetaan puolessa välissä, niin sä menet tohon toiseen limuun sitten. Tosi kiva! Niin pääset olemaan sitten molempien kanssa. Mesta. Tää on seuraava. Nyt tulee ylläri. Mikä ylläri? Ylläri! Eikö tässä on niinku ylläreitä nyt ollut aika paljon? Niitä on luvassa vielä. Sä tiedät jo kaiken. Siis mä saan ihan kohta sydänkohtauksen. Miks? Tästä jännityksestä. Täällä on tehty sulle juhlakoristeita. Tulepa peremmälle. Oh my god. Ja tässä on. Eikä! Kestä! Oh my god! Siis kattokaa!
Onko tämä vuoli? On. Wow. Ihan sairasta. Okei, mitäs täällä tapahtuukaan? Siis mä oon ihan oikeesti kokeillut mun sydäntä. Kerro Patricia vähän. Hei rakas besti, toivottavasti sulla on ollut tähän asti kiva polttari. Tämä on ilo ja kunnia olla järjestämässä niitä sulle. Mä oon aivan onnekkaan, että mä oon löytänyt sun kaltaisen ihmisen. Tässä on oikeesti maailman paras kaaso. Siis kattokaa, mitä vittua tällaista voi edes järjestää kenellekään. Okei, nyt me ollaan menossa meidän viimeiseen kohteeseen, eli minne? Le Blumin! Okei, mä oon oikeesti niin kiitollinen teille. Mulla on ollut maailman ihanimmat polttarit, mun ääni on lähtenyt. Siis oikeesti kiitos niin paljon teille kaikille. Siis kiitos oikeesti, te olette maailman parhaat ystävät ikinä. Tulkaa kaikki! Tulkaa kaikki! Bye. Bye. Bye.